Joo, eli tässä olisi tämmönen laadukas verkkokauppakomista tullut suoraan Ahvenanmaalta. Tällainen Nufone One puhelin ja hintaa tällä on huimat 19,90 € sisältäen postikulut ja mukana tässä tosiaan tulee tämmönen komea laturi. Merkkivalokin oikein, että näkee, että se on pistorasiaan kytketty ja siinä on virta päällä ja laadukas liittymä 60 minuutin puheajalla. Ohjekirja mukavasti venäjän kielellä ja ruotsiksi ja on nähtävästi suomeakin vähän. Ja handsfreekin tuli, mutta se nyt ei tässä ole nytten. Se on jossain jemmassa. Ja puhelin olisi tämmönen. Tää on itse asiassa aika pieni, kevyt. Aika paska. Pistäis tosta päälle. Siis pitää PIN-koodia. No niin, ja löysi verkonkin peräti. Ja tässähän löytyy siis kaikki nykyajan hienoudet, kuten esimerkiksi tässä saa käsin laittaa kellonajan. Verkosta tää ei osaa päivittää itse. 3G:tä ei löydy, eikä sen puolen multimediaviesti, eli vähän niin kuin toi iPhonekin. Ja ominaisuuksia tosiaan löytyy multimediaa, kuvia, peräti 3 kappaletta. Näyttäisi kovasti Windows XP:n taustakuvalta. Ja herätyskello totta kai pitää olla. Vittu, kun ei näy oikein näytöstä mitään. Pelejä, vaikka mitä. Ja suomennoskin on erittäin huolella tehty tässä puhelimessa ja MP3-soitinta, videosoitinta, radio löytyy. Tässä MP3-soittimessa vaan on se, että ainut biisi, mikä tässä puhelimessa tulee mukana, on niinku tämmöistä teostovapaata verkkokauppakomin rallatusta. Ja videoitakin tässä löytyy. Samalla biisillä varustettu. Vähän kuvia pyörii siinä. Ja mikä se on paskinta, niin tähän ei tosiaan saa mitenkään ilmeisesti lisää näitä MP3 tai videoita laitettua. On tässä jonkunlainen niinku datakaapelin paikka, mutta verkkokauppa luonnollisesti ei myy sopivaa johtoa tohon, että vähän hankalaa siinä mielessä. Radiolla ei tee mitään. Se ei mennä löydä kanavia. Se vaatii kyllä kuulokkeen, mutta ei se kyllä senkään kanssa löydä mitään. Ainakaan sisällä ja ulkona ne kohisee niin paljon, ettei sitä voi oikein kuunnella. Täältä löytyy vaikka mitä hienoja ominaisuuksia. Laskintakin löytyy. Osaako sitä laskea oikein? Kauhetta se osaa. Ja kalenteria löytyy ja muistikirjaa. Se voi ottaa aikaakin peräti. Joo, mitäs muuta tää? No, mitäs se nyt sulkee? Noin. Ja ei toi ehkä valuutta, niin kuin muunninta maailmana. Tuossa on valuuttamuunnin
korkeus et paino. Se osaa kertoa, että jos ollaan vaikka 200 senttisiä ja painetaan 200 kiloa, niin se osaa kertoa, että ollaan ylipainoisia. Hieno laite. Osaa myös kertoa, jos on normaali paino ja alipainoinen. Biorytmiä löytyy. Vaikka mitä hienoa. Joo, tommosia mä aina kattelen, että ohjeita ja täältä löytyy tämmönenkin. Täältä voi kysyä esimerkiksi kuinka kauan liittymä tai sit on voimassa liittymä. Tosiaan maksaa tekstiviestin verran. Toi on Tele Finlandin ominaisuuksia kyllä ilmeisesti. Puhelulogia löytyy, asetuksia. Täällä voi muuten periaatteessa soitellakin. Ja teksti on tarpeeksi iso, että näkee vähän heikompi näköisempikin. Harvin vaan, että napit on niin pienet, ettei niitä oikein näy painaa, vaikka vähän huono näkö. Ja mitäs nyt taas vinettää tommosta. Ja luonnollisesti täydellisesti suomennettu. Torstaikin on ihan selvästi tuossa näkyy, että olisin tänään. Ja mitäs muuta täältä kivaa löytyy. Tekstiviestejä voi tosta kirjoitella. Tästä löytyy ihan siis toi ennakoiva tekstin syöttökin, vai mikä nyt sen onkaan nimeltään. Sitten tosiaan ei ymmärrä, kun miten sitä muuten saa vaihdettua edes. No vittu. Oi perkele. No jostakin sitä sai vaihdettua, en nyt kyllä muista. Siinä on vaan se tosiaan, että se ei ymmärrä kuin englantia ja venäjää. Et siinä mielessä se on vähän huono. Ja siinä nyt kaikki hienoudet tässä luurissa nyt oikeastaan olikin. Eikä tämmönen laatu vehje. Muistikortin paikkaa tässä siis tosiaan ei ole, että vaikka tänne vähän jotain musiikkia saiskin, niin eipä niin sillä paljon merkitystä olisi, mutta tässä ei varmaan taida olla kovin montaa megaa sisäänrakennettua muistia. Siinä verkkokauppa.com ja Nufone One.